Niin kataja salhaa. Vasemman reunat nyt nousi. Lennä. On se toi? Sitä se on viivassa. Tuu vähän alas. Sen meni. Meni. Täytyy kätellä läpi pinnakunkkuun. Onneksi alkaa. Kamat jäi yllättäen saunakulmalla, kun lähdin juoksumaan. Tänne ihan juoksumaan. Se kunto kesti. Saatana. Siltä ne tuntuu. Oi. Katti ja Etämaa varmaan. Siltä ne tuntuu. Ihan jees. Ihan jees. Kun Petteri nyt saa lintuasemat Sponde. Oi anteeksi. Saari Sponde kaikilla. Se oli tuossa katajassa ja tossa. Joo. No mutta mä näin sen, mä siis nähnyt, mä näin vaan parilla silmällä linnun. Okei. Eikö se riitä? Mä näin se kiikarille helvetin hyvin. Koittakaa nyt pitää, että vielä. Mä laitoin Tatille ja Etämaan tekstiviesti. Joo. Tatti ainakin kuittasi, että kyllä perillä meni.